Niin Nokian transformaatio on ollut oikeastaan uskomattoman syvällinen. Sitä kuvaa hyvin se, että tällä hetkellä meidän vähän yli 100 000 työntekijästä alle 1% oli Nokian henkilökortin kantajia 3,5 vuotta sitten. Meillä on johtoryhmästä yksi henkilö jäljellä siitä tiimistä, joka oli johtoryhmässä silloin, kun itse aloitin puheenjohtajana. Ja meidän toimiala on kokenut valtavan myllerryksen, jonka kautta johti meidätkin taloudellisesti erittäin vaikeaan asemaan. Sitä hyvin samantyyppisen asemaan, jossa Suomi on maana tällä hetkellä. Samoin kuin Nokiankin osalta, tämä kehitys on ollut nähtävissä hyvin pitkään. Ja kaikkiin organisaatioihin rakentuu sisään sellaisia jäykkyystekijöitä, jotka tekee epämieluisaksi havaita niitä omia heikkouksia. Ja silloin niitä on helppo vähätellä tai niistä puhuminen kieltää tai ne jättää kokonaan huomioimatta. Ja näin on Suomessa tehty hyvinkin pitkään. Me ollaan joidenkin onnistumisten ikään kuin varjossa pystytty ignoraamaan suuria heikkouksia. Aina me löydetään tekosyitä selittää joillakin sellaisilla tekijöillä, joihin me emme voi vaikuttaa niitä ongelmia, joita meillä on. No Nokiassa todellakin toimittiin tällä tavoin myös, ja meidän olisi pakko ottaa ikään kuin uuden tyyppinen alku näille pohdinnoille. Ja usein silloin, kun isoa muutosta halutaan saada aikaiseksi, niin pitää ensin nousta niiden muutosten yläpuolelle. Eli puhua siitä, mistä puhutaan, ja puhua siitä, miten puhutaan, ennen kuin aletaan itse asiassa puhumaan siitä itse asiasta. Yrityksessä tämä on mahdollista. Esimerkiksi meidän hallituksessa ihan ensimmäisessä kokouksessa sen jälkeen, kun ryhdyin puheenjohtajaksi, sovimme tiettyjä pelisääntöjä hallituksen toiminnalle, jossa korostettiin sitä, että meidän on pakko puhua niistä kaikkein vaikeimmista asioista koko ajan ja niin pitkään, että meillä on hyvä suunnitelma. Politiikassa toivoisi myös samanlaisten pelisääntöjen muodostumista, mutta en ole kovin toiveikas. Olisi todella hienoa, jos syntyisi sellainen sense of urgency, jossa pystyttäisiin sopimaan keskeisten puolueiden puheenjohtajien kanssa tai välillä tietyt pelisäännöt, joiden perusteella pyrittäisiin keskittymään niihin todellisiin ongelmiin ilman, että jatkuvasti haetaan erilaisia tekosyitä tai kulisseja, joilla pyritään niitä omia poliittisia tarkoitusperiä ja pahimmassa tapauksessa vielä pelkästään seuraavaa vaalimenestystä ajamaan eteenpäin. Yrityksestä on mahdollista, jos ei muuten, niin vaihdetaan kaikki ihmiset. Ja otetaan vain semmoisia ihmisiä, jotka hyväksyy ne pelisäännöt. Ja sitten voidaan nousta uuteen menestykseen. Politiikassa tämä on toki vaikeampaa, mutta tämän tyyppistä ajattelua Suomi tarvitsisi. Ja meillä on arvo-ohjautuvia poliitikoita, jotka haluaisivat toimia näin. Mutta jollakin lailla tämä systeemi pakottaa jatkamaan sitä vanhalla polulla. Olemme jälleen Suomen suurin yhtiö, mutta se on tapahtunut valtavan myllerryksen kautta, joka on ollut ajoittain hyvinkin kivuliasta, mutta äärimmäisen tarpeellista. Poliittinen järjestelmä ja yritystoiminta on kaksi täysin erilaista asiaa. Ja totta kai oppia voi paljon, ja että ihmisten kiertämistä julkisen ja yksityisen sektorin välillä pitäisi pyrkiä lisäämään. Sellainen poliitikko, joka on ollut ihan oikeissa töissä, mielellään johtavassa asemassa, varmasti on kyvykkäämpi ymmärtämään, miten kansantalous toimii. Meillä on ikään kuin liian staattinen koko järjestelmä, jossa ajatusten vaihtoa, ihmisten siirtymistä tapahtuu liian harvoin. Varmasti tämmöisiä best practiceja löytyy monilta alueilta ja kaikki osapuolet voi oppia toisiltaan.